Ratkaise yhtälö. 2x toiseen miinus 32 on 0. Ihan perusyhtälön ratkaisu. Viedään miinus 32 toiselle puolelle. 2x toiseen on 32. Jaetaan puolittain x toisen kertoimella. X toiseen on 16. Otetaan neliöjuuri. X on plus miinus neliöjuuri 16. Ja x on plus miinus 4. Eli vastauksena x on miinus 4 tai x on 4. Ratkaise yhtälö x toiseen miinus 3x on 0. Nyt huomataan, että molemmissa termeissä on x. Otetaan se yhteiseksi tekijäksi. X kertaa. Ja sulkujen sisään jää x miinus 3 on 0. Sitten käytetään tulon nollasääntöä. Tällöin x on 0 tai x miinus 3 on 0. Ja tästä jälkimmäisestä saadaan, että x on 3. Eli x on 0 tai x on 3. Ratkaise yhtälö x toiseen plus x miinus 2 on 0. Kyseessä on nyt täydellinen toisen asteen yhtälö, joten käytetään ratkaisukaavaa. Haetaan sieltä ensin a, joka löytyy x toisen eessä. X toisen kerroin on 1. Sitten otetaan sieltä b, joka on x:n kerroin, sekin on 1, ja c, joka on vakio, eli tässä tapauksessa miinus 2. Sijoitetaan kaavaa. X on miinus 1 plus miinus 4 juuri 1 toiseen, miinus 4 kertaa 1 kertaa miinus 2 jaettuna 2 kertaa 1. X on miinus 1 plus miinus 4 juuri. Ja nyt 4 juuren alle tulee 9 jaettuna 2. X on miinus 1 plus miinus 3 per 2. Sitten otetaan plus ja miinus erikseen. X on miinus 1, miinus 3 jaettuna 2, tai x on miinus 1 plus 3 jaettuna 2. Eli x on miinus 4 jaettuna 2, joka on miinus 2, tai x on 2 jaettuna 2, joka on 1. Eli x on miinus 2 tai x on 1.